No niin, se on jo ulos täällä taas ja erinomaan uuden pari. Joo. Mä oon menin ja mä oon jäänyt pienen vlogin taas. Mä oon just äsken. Niin nyt se on renderöimässä. Niin. Jos te ette jo vielä huomanneet, että mulla tuli ystäväpäivänä lauluvideoita noin Joonas laulaa kanavalle. Mennä ihmeessä katsomaan niitä, kun niissä ei ole yhtäkään näyttökerroja vielä. Että Joonas laulaa kanavalle mennä katsomaan tämän kanavan jälkeen. Miksi mä liikun joka päivänä? Että saa vähän näitä pois. Tätä isoa vattani. Niin. Että näin. Juu. Heittäkää sitten video, lauluvideo, likeitä, jos ne nyt ne mun uusimmista lauluvideoista. Siinä on yö joutsen laulu. Yö, mie muu minne vaan. Yö. Eli taas et noin albumiltaan. Hyö yön lauluja. Että niin. Sitten yks vieras biisi nimi tää. No ei se mitään vieras biisi ole, mut mä olen siinä jo mitellut muutama viikon, mutta mä en oo osannut vielä laulaa. Mut nyt meni vähän paljon parempi. Siinä on viisi mun Arttu Viskari ja Suomen muutoisen pilven alla. Se viisi nimi on Suomen muutoisen pilven alla. Et joo. Täällä olla perillä. Joo. Kaverilla olla perillä. Ajatellaan, mä olen ottanut jo 2 videoa tänään. Ja tulisi 3 videoa. No ei nyt kai. Huomenna uusi päivä. Uudet kuvia. Huomenna saattaa tulla kans video. En tiedä vielä. Tuleeko vai ei? Tuu. Juu. Jos te ihmetette. Ui. Mä pysyn tuossa jäämään. Niin mulla on nastakengät. Ja ne vahingossa kaljuvasta. Välillä ne vettä, välillä ei vettä. Haluatteko me mennä tuonne uimaan? No ei nukka. Se oli vitsi. Vitsi kysymys. Juu. Nyt ollaan perillä kaverilla, siis kävitin lenkin, ei muistin kovin, oven. Tänne mulla oli tää mukana. Leikkeli musta. Vähän se. Tässä on kauhean jää. Silti mä pysyin pystyssä. Koska jää näin nastakengät.
kun meinasin nostaa, koska nostat välipettä. Nyt olla perillä. Painetaan summeria. Joo. Nyt on halunnut mennä nähdään. Nyt en niillä ole kommentoja ja se on vai. Mä pitkin piennarta kävelen. Tuttu tuoksu tuo mieleen.